Lehdistötilaisuus Kuusankosken Puhti, Pesäkarhut, Akatemia 2.0, jaksot 15.1, 7.1 pelaajista paikalla vierailta Siiri Kulmala kotijoukkueelta Karita Varheenmaa. Aloitetaan heidän kanssa. Siiri, tänään ei oikein jäänyt epäselvää paremmasta joukkueesta. Miten summailisit peliä? No en tiedä, paha sanoa tosta mitä. Oltiin räpylässä ja sisäpelissäkin molemmissa ei oltu kyllä omalla tasolla. En mä tiedä mitä tosta nyt muuta sanois. Siinä kuitenkin tauon jälkeen saitte vähäksi aikaa juonen päästä kiinni ja sitä toi kärkihän toimi hetkittäin ihan hyvin, mutta se viimeinen jäi, mutta kai siitä jotain nyt on sanottavaa. No joo, siis tokalla jaksolla tultiin kyllä hyvin. Siinä taisi tulla joku yksi läpäri, mihin se sitten taas vähän homma niinku romahti, mutta siis joo, pitää olla ihan tyytyväinen kyllä siihen, että saatiin nollattua se eka jakso siihen toka jakson alkuun. Mitä siinä pelaajan päässä tauolla liikkuu, kun koitetaan nimenomaan nollata? Tiedetään, että on jaksopeli kyseessä, mutta mitä siinä hokee itselleen, että sen saa sen nollauksen onnistumaan noin? No mä koitin ainakin itse vaan miettiä niinku seuraavaa tilannetta ja että miten mä lähden pelaan vaikka eka ykköstilannetta tai muuta. Et koittaa vaan olla miettimättä sitä, mitä tapahtui aikaisemmin. Kyllä. Kotijoukkueen puolelle Karita Varheenmaa. Se oli iloinen rallattelu tänään. Miten summaisit kotijoukkueen perspektiivistä peliä? No joo, sitä se kyllä oli ja tänään kyllä varsinkin sisällä niin oltiin kyllä tosi hyviä, että tuli onnistumisia laajalla rintamalla ja sitten ulkona oltiin myös tosi hyviä. Että. Mitä se tekee itseluottamukselle, kun saa noin hyvin urkuja auki? No kyllähän siinä yleensä kun sen yhden pallon saa sinne väliin, niin sitten monesti menee toinenkin. Sulla on muutenkin ollut hyvä kausi, taitaa olla joku 15 lyötyä vissiin toistaiseksi. Miten talvella on joku mennyt oikein? No joo, jotain on vissiin talvella oikein tehty. Nyt saa kehua ihan luvan kanssa, niin mihin olet tyytyväinen omassa talvessa, että homma näin hyvin toimii vai mistä on? No en tiedä oikein, että ehkä ollaan niitä oikeita asioita treenattu talvella ja sitten keskitytty niihin oikeisiin lyönteihin, niin se ehkä näkyy sitten enemmän siinä sisäpelissä. Pelaajille ei muuta, joten päästetään teidät loppuverkalle. Pelijohtajat Miia Vaherluoto ja Marko Hovi. Aloitetaan ensin mainitusta ensin. Tänään tällainen peli, ihan vapaa summaus pelistä. No tänään ei kyllä päästy niin kuin millään osa-alueella omalla tasolle. Ja niin kuin Siiri sanoi, että siellä oli niin kuin hyviä lyöntejä, että sitten tuohon toiselle yritettiin niin kuin nollata se tilanne ja lähteä mukaan. Siinä oltiin taas 3 vuoroparia hyvin mukana, kunnes muutama lipsahdus ja sitten se kääntyi. Eikö se nyt kolmannes kääntyi niin kuin totaalisesti niin sanotusti. Niin tuossa sitten taas ensimmäisessä jaksossa oli heti tuossa toisen aloittavalle, kun se lähti se niin kun kaverin rulla pyörimään, niin sitä on tosi vaikea niin kun katkaista enää. Ja vaikkakin sieltä tuli niin kun kunnareille ja täyteen kenttää niitä, että sieltä tuli niin kun yksittäisillä lyönneillä monta juoksua, niin kyllä se on sitten henkisesti tosi vaikea tuolla sen jälkeen tuolla räpylässä. Mutta siitä tyytyväinen, että kuitenkin ilme oli ihan erilainen, kun tultiin siihen toiseen jaksoon. Minkälaista viestiä voi pelijohtajana tuossa tauolla laittaa omalle porukalle? Auttaako siinä roskisten potkiminen vai pitääkö rauhoitella vai minkälaisia keinoja sä oot tykännyt käyttää? No aika pitkälti se on kuitenkin pelaajalähtöistä se asia. Se on vähän sama sanoksää siinä, että nyt on niin kuin 0-0 tilanne ja lähdetään taas. Se on hyvin paljon pelaajia omaa, niin kuin, että miten ne nollaa sen tilanteen. Siinä ei oikein kauheasti niin kuin pelijohtajalla enää sanottavaa, vaan se on niin kuin pelaajista isosti. Et totta kai siinä nyt pumpataan itseluottamusta, mutta kyllä se on pelaajalähtöistä. Kyllä. Mennään kotijoukkueen puolelle. Marko Hovi. Jatketaan kronologisesti just tuosta tauosta. Teillä oli tosiaan iloinen rallattelu se eka jakso, niin mitä pelijohtaja puhuu tuollaisen jakson jälkeen ekan jakson voittaneille joukkueille kopissa? No se oli ensimmäinen asia, että toisesta jaksosta tulee vaikea.
Et kyllähän me tiedostettiin se ja se on jännä tuo ihmisen mieli, kun eka jakso menee ihan kaikki onnistuu, niin kyllähän sen tiesi, että se vaatii vähän aikaa se toinen jakso, että se lähtee käyntiin. Ja tästä keskustelimme, tämä oli aiheena tauolla ja sehän meni vähän silleen, kun puhuttiin. Ja onneksi sitten se sitkeys ja sitten se, että me jaksetaan jauhaa sitä sisäpeliä, että se palkinto sieltä jossain vaiheessa tulee. Ja kyllä mä tuohon ulkopeliin on kuitenkin nyt tyytyväinen. Sisäpelissä se hyvä, että joka vuorossa tuli juoksuja. Mutta sitten ulkopelissä, jos 6-3 tilannetta saa kaveri, niin kyllähän se kertoo, että ulkopeli on ollut hyvää. Että siihen tosi tyytyväinen. Huomenahan se jo jatkuu Viinijärvellä, niin minkälainen on tuo matkasuunnitelma? Hetikö tästä lähdetään ja hotellissa vai aamulla kukonlaulun aikaa vai mitenkä? No nyt palautellaan kunnolla ja tehdään kunnon loppujutut tässä ja kohti Kuopiota ja valmistaudutaan peliin niin kuin huolella. Että kyllä me nyt halutaan niin kuin tästä runkosarjastakin ne kokemukset ottaa, että kyllä me niin kuin mennään tänään ja reenataan aamulla ja sitten illalla pelataan. Viimeinen vielä siinä vieressä seisonut Karita Varheenmaa tosiaan koen, että ainakin omasta mielestä hän on ottanut paljon askeleita talven aikana, niin saa kehua häntä. No on ottanut askeleita, mutta ehkä se suurin syy on, että on muuttanut paikkakunnalle. Että kyllä mä näen sen, että hän asuu täällä ja silloin kun on joukkueen parissa niin kuin arjessa, niin kyllähän se näkyy. Ja kai me sitten ollaan oikeita asioitakin jotain tehty, että kehittyminen on jatkunut, mutta kyllä se, että olet läsnä, niin antaa mahdollisuuden pelaajalle kehittyä myös. Päätetään tilaisuus. Kiitos. Kiitos.